Morjens! Tänään kuvataan vähän tämmönen erilaisempi video. Tossa meikäläisen taustalla näkyy tommonen hieno vanha auto. Siinähän olisi Toyota Tercel ja sehän on meikäläisen kaverin omistama. Eli kerropas vähän itsestäsi ja tosta autosta. No, elikkä kavereiden kesken mä oon Hänskä ja Eetu muille. Elikkä joo, kyseessä on tommonen vuoden 1980 Toyota Tercel. Ja tällä me sitten kaverini Markuksen kanssa tehdään kaiken maailman reissuja. Käydään kirpputoreilla. Kaikkia vintakeen liittyvää tapahtumia kesällä ollaan käyty ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja se on ympärivuotinen käyttöauto. Ja no se näkyy myös auton päälle päin, että se ei ole uusi. Uusi ei ole enää, että mutta itse on aina tykkännyt, kun autoja harrastelen, niin että autoon kuuluu patina ja se, että siitä näkee, että se on vanha. Mistä tämä auto sulle sit oikein päätyi? Sähän oot muutenkin automiehiä ja sulla on tosiaan paljon kaikenlaisia, mutta mistä susta tää kyseinen Tercel sulle on oikein tullut? Tää tuli mulle syntymäpäivä lahjaksi. Mä täytin 17. Tää tuli mulle silloin ja siitä lähtien tää on mulla ollut. Eli silloin ikäpoikkeusluvalla, kun saa 17-vuotiaana kortin, niin tää oli sitten ensimmäinen ajoneuvo, millä tuli ajettua silloin. Ja siinä pari vuotta se seisoi sitten välissä vintissä, kun ei ollut aikaa kautta motivaatio sillä ajella. Ja nyt se on sitten levytetty taas 2 vuoden tuoreella leimalla sitten ajoon. Että yllättävästi se katseita kerää tämä auto sattuneesta syystä. Siinä saattaa tuo taksirekvisiittakin tietysti. Taksirekvisiitta on se on ehkä ihmisissä aiheuttanut hupia ja jossain ehkä vähän vihaakin, joka on ihan ymmärrettävää. No miten sä päädyit sen tommosen taksikyltin lätkäseen sit oikein tohon katolle? Se löytyi tervakoskelaisesta tuolta kirpputorilta. Ja sieltä sitten ajattelin, että no miksikäs ei, että kun tää auto on muutenkin tämmönen vähän kulahtanut ja patinoitu, että miksipä ei tommonen vanha kyltti katolle sopisi. Ja siitä se ajatus sitten lähti ja ajateltiin, että kun ihan on vanhoja takseja ja kaikkea muutakin vanhaa, niin sitten ajateltiin, että kun vanhoissa takseissa on noita mainostarroja, niin että ehdottomasti semmoset kuulu kanssa saada mukaan. Ja sitten paikallisesta vintage-liikkeestä tuolta Akaan Viialasta, niin sitten ostin tollasia tarroja, että no, sitten lätkäsin kaikenlaisia. Sieltä on toisella puolella käydä sieltä kattoo, niin on vähän lisääkin noita tarroja. On kyllä koristaa niin pirun hienosti tätä autoa. Tuosta vielä sisäpuoleltakin siinäkin muutama. Sisäpuolikin on kanssa pyritty koristelemaan ajahengen mukaisesti. Eli leopardikuvioiset penkin päälliset, jotka oli ihan uudet, eli ne ei ollut käytetty kun mä ne ostin. Ne oli vielä ihan paketissa avaamattomat. Ja Mokoman LA-puhelin totta kai, pääsee rekkakuskeille huutelemaan. Ja jossain vaiheessa olisi tarkoitus ihan vanhan mallin taksivarusteet tähän löytää, mutta se on sitten tulevaisuutta, kun ne saa siihen. Eli vähän semmoista projektia vielä niin sanotusti on edessä. Projektia on. Kurkataan vielä tonne sisäpuolellekin, millä siellä näyttää. Ja koneenhan meillä toimii Toyotan 1.3 tykkipeli. Eli 2A. Yksinkertainen kone, kaikki huollot on helppo tehdä. Joidenkin osien saatavuus tosin on nykyään vähän kiven alla, mutta niinhän se on yleensä näillä vanhojen ajoneuvojen harrastajilla, että osasaatavuus on vähän heikkoa. Varsinkin peltiosien saatavuus on tämmöisiin Toyotiin hyvin heikkoa tänä päivänä. Sekin on ehkä taas ihan mukava osa harrastusta sitten metsästääkin niitä osia. Juu, ja sitten varsinkin kun löytyy, niin onhan se aina lottovoitto silloin, että varsinkin näihin malleihin, että ajatellaan nyt joku vanhempi Corolla, niin kyllä siihen nyt varmaan löytyy vielä, mutta kun tuntuu, että nämä Tercelit on ollut vähän väliinputoja mallia aikana, niin senkin takia niin
niitä ei ole sitten jäänyt hirveästi ja ne on kaikki romutettu. Ja tääkin on yli 20 vuotta ollut metässä. Ja se on sieltä sitten elvytetty. Niin se tuli sieltä sulle sitten suoraan vai kävikö se sitten oli välissä? välikäsien kautta tuli mulle, että se meni. Okei. Muistaakseni siitä se tuli Lahteen ja Lahdessa tuli sitten mulle. Että... No joo. No nyt se on siinä ja sillä ollaan nyt paljon tehty reissuja ja tosiaan tarkoitus on, että me ruvetaan reissuja enemmänkin tällä tekemään ja kuvaileen tänne YouTube-kanavalle niitä. Katsotaan vähän mitä kaikkea me keksitään, mutta meitä molempiahan yhdistää se, että kaikki vanha ja retro kiinnostaa, joten siihen suuntaan aika pitkälti nämä videot tulee liittymään. Ehkä jossain kohtaa katsellaan näitä sun muitakin autoja, mitä Varmasti. sulla löytyy. Eikö niitä melkein 10 löydy? Kyllä te varmaan 8 kappaletta on vielä tuossa jäljellä. Että... No niin, siinä meillä riittää vielä läpikäymistä siis sitten jossain vaiheessa. Ja varsinkin kesällä kun on tapahtumia, niin pyritään niissä käymään ja Ehdottomasti. kaikkea retroa ja esittelyä sitten. Ei mitään, tämmöisellä videolla laitetaan homma starttiin. Katsellaan seuraavassa jaksossa. Kiitokset, Morjes. morjens!